Hei, minä olen Hanna Nivala. Hei, minä olen Juho Nivala Sievistä. Ollaan täällä Kukkulan tilalla. Meillä on täällä noin 250 lypsylehemää, eli tuotetaan maitoa valiolle jalostettavaksi sitten kuluttajille markkinoille. Meidän tilan yksi tärkeimmistä arvoista on se, että olemme ympäristölle ystävällinen ja innovatiivinen maatila. Eli se ympäristö käsittää sekä luonnon että kaikki ympärillä toimivat ihmiset, työntekijät, yhteistyökumppanit, kyläyhteisön ja tietysti kuluttajat myös. Ja sitten se innovatiivisuus tarkoittaa siinä sitä, että rohkeasti käytetään kaikkia uutta teknologiaa ja uusia ideoita otetaan käytäntöön. Meillä on täällä navetan puolella käytössä tämmöiset syväkuivikeparret, joissa kuivikkeena käytetään sitten lietelannasta separoitua kuivajaetta. Ensimmäisen kerran törmäsin tähän kuivajakeeseen tuolla ulkomaan matkoilla 10 vuotta sitten. Ja nyt näitä on Suomessa sitten useampikin tila ottanut jo käyttöön. Ja mekin nyt tässä investoinnin yhteydessä niin päätettiin siirtyä tähän. Meidän mielestä tämä on lehmälle se paras parsi. Se on tosi pehmiä ja niitä on mukava siinä. Mukava maata. Se vastaa lähes semmosia luonnollisia olosuhteita. Aikaisemmin meillä käytettiin kuivikkeena turvetta. Mutta turpeella on sitten jonkinmoiset ympäristövaikutukset ja kasvihuonekaasupäästöjä tulee siitä turpeen nostosta, niin tämä separointiae on sitten niin hiilineutraalia. Että sitä lietelantaa muodostuu meillä niin kuin joka tapauksessa ja siitä vain sitten erotellaan se kuivajae tähän kuivikkeeksi. Niin tuolla ylhäällä meillä on se separaattori ja se niin kuin tuosta nestemäisestä lietelannasta puristaa sitten tämä kaiken sulamattoman kuidu ja muun kuiva-aineen niin tämmöiseksi kuivajakeeksi. Eli se kuivajae erotetaan siitä nesteestä. Ja tämä kuivajae käytetään sitten tosiaan kuivikkeena tuolla parsissa. Ja tuo nestejae sitten palautuu tuonne niin lietesäiliöön. Tällä separointijakeen käytöllä me saadaan meidän maidontuotannon ilmastopäästöjä pienemmäksi, koska tämä korvaa sen turpeen, mitä aikaisemmin käytettiin kuivikkeena. Lisäksi me ollaan nyt omavaraisia kuivikkeen suhteen, että tätä saadaan separoitua sen verran, kun tarvitaan. Ja tavara, raaka-aine on ilmasta, mutta tietysti nuo pumput ja separaattori vie jonkun verran sähköä ja riippuu vähän sähköön hinnasta sitten, mikä se kustannus on, mutta varmaan noin 5 vuodessa tämä maksaa itteensä takaisin tämä investointi verrattuna turpeen käyttöön. On mietitty, että jos tulevaisuudessa tuosta lietelannasta saataisiin vielä energiakin talteen, eli suunnitellaan biokaasulaitoksen rakentamista. Ja tällä hetkellä maatalous on yksi niistä harvoista aloista, joilla voidaan toteuttaa hiilen sidontaa. Eli tavallaan sitäkin kautta pystytään vaikuttamaan kestävään kehitykseen ja parempiin ympäristöharvoihin, että pystytään sitomaan sitä hiiltä oikeilla toimenpiteillä.